tuossa oli turretta, mutta no, ei se mitään. Juu, mene sinä sinne vaan. Mä menen tästä. Ja tule nyt tänne sit säklin pikkupaskat. Mä siis on tässä tasan tarkkaan niin kauan kunnes te kuolette. Pistän tallennuksen muuten tähän kohtaan. Minne se meni se sähköräiske? Katsotaas vähän. Wow. Hei, hei, kato mä oon tässä. Et tainnut huomata, niin. Okei. Mennään kokeillaan tätä toista suuntaista. Noin! Hei, tiedäks mitä? Sulla on piru huono sihti. Ei se mitään, ei mullakaan kovin paljon parempi oo, mutta... Ei se mitään, tarkoitus... Ei, menkää nyt pois. Pus. Mä ken sit. Ei. Moro! Ei, mitä siellä alhaallakin on niitä? Okei... Ei, ette osaa tulla rappuseen ylös. Saatana. No headcrab, ei. Siellä on tommonen turrettikin. Täytyy tosta noin osata hiippailla jotenkin alitte, ettei toi pilipili vehimme päälle. Yeah. That's what I'm talking about. Okei. Vai! No mitä? Nyt siellä on tää... Okei. Tuo on tommonen parnaakkeli. Tallennetaan taas tähän näin. Ei oteta tota vielä. Onks mulla paljon näitä? 22 kutia. Okei, kyllä sillä varmaan muutama tommonen menee. Hei, tossa on... No niin. Saatana. Helveti headcrabit. Okei. Misäs sitä ollaan? Ollaan tällaisessa vetisessä paikassa. Oho. Toi ei näytä semmoselta, että siihen haluttais mennä vielä. Tosi se liikkuu niin hitaasti, että tästä varmaan on... Jee, yeah, matoja piestä, jes! Ai! Jahas! No mitä? Ei mä tulin tuolta. Ei! Tuolla on kuumia höyryjä polttaamoa joka paikasta ja madot syö perseestä. Apua! Jees, mä selvisin hengis. En tosin kovin hyvillä tuloksi, mutta selvisinpä kuitenkin. Ja tiedätkö mitä? Mitä vitusta se on tostakin, kun selvisit? Noin. Kerätään kaikki teidän ammukset tälleen mukavasti. Varmaan tuun tarvinnut singon ammuksia kohta, kun niitä sai niin paljon. Oi. Ote lipsu tosiaankin. Ne on muuten tikkaat eikä rappuset. Sanopas kerrankin tikkaat. Okei. Kuole. Vittu sentään, kyrpä perkele. Okei. Tällä kertaa hoidetaan singolla. Okei, ammutaan vaikka tohon kohtaan. Yeah.
Sen tallennetaan tähän. Niin se on. Sitten mennään vaan takaisin ja haetaan vähän ammustäydennyksi tähän aseeseen, noin kun saatiin se tankki sieltä räjäytettyä palasiksi. Ja mennään ylös, pitää muuten tallennus tähän noin. Hähähähä, siellä palat. Totaalisesti liekeissä, ilmiliekeissä. Mä olisin varmaan voinut kyllä... Wow! Just näin. Loistavasti menee, ja jee, siitä saadaan kestoakin sitten takaisin viimein. Sitä onkin kauan kaivattu vähän enemmän, tommoselle 40 hirveän pitkälle pötkitä, mutta... Okei, se on nyt täynnä. Tallennetaan taas, mutta kauheasti tulee nyt tallenneltua, mutta ei se mitään. Mennään tohon suuntaan. Ahaa. Katsotaan, minne päädytään. Ahaa, se on nyt radioaktiivisen. Toivottavasti siellä kovin montaa mörköä vasta. Okei, nyt täytyy tehdä vähän tarkempia loikkia. Toivottavasti se on mitään aikaraja juttua. Ai, radioaktiivista möhnöä. Ei, se tarttuu mun saappaisiin kiinni. Näin sitä pitää. Juurikin näin. Yes! Yes! Siis kauhean rockimusa rupes soimaan. Wow, niillä on älyttömän tarkka sihti noitten granaatteensa kanssa. Missä se on? Oi, onks tää sitä tosiaan mitä mä luulen? Ensin mä kyllä vedän nää kaikki palaseksi. Ja vaan sen takia, että... No niin. Yeah. Hei, nyt ei ammuta yhtään kylkeen kyllä sieltä. Vittu, kun piti ladata just nyt. Juu, morjes! Hai, siellä on kaikenlaista kivaa, joka haluaa pistää mut palasiksi. No, tiedetäänpä vähän, että millä aseella pitää räiskiä. Taitaa tulla singolle taas töitä. Eiks niin? Tallennetaan kuitenkin ensin tähän näin. Noni, se siitä! Se taisi osaa keskelle saatana ottaa toikin perikkeelle. Pystytkö mä ampun tällä konekiväärillä? Dä, okei. Okei. Niin siellä on kyllä yksi tyyppi, vielä mä näen sut. Jos mä ampun sua millään tavalla, sä mä osun sua. Mä en kyllä vitti ottaa mitään riskejä nyt, joten... Missä se on tossa? Yeah!
ei ollut headshot, se oli neck shot. Okei, no niin. Haha! Hyvin menee. Tosta on tommonen ase. Vähän lataillaan sitä tälle. Mikä vitun ase tommonen on? En tiedä, mutta mä ainakin selvisin hengessä tähän asti. Katsotaas vähän, miten se rikkoi. Se rikkoi tommosen. Voisiko mä ampun sitä palasiksi?